Terve! Pizzavideo. Semmoinen haaste oli tälle kuule sanottu, niin tässä sitä taikinaa on. Nyt etukärkeen pahoittelut siitä. Minä olen tämän jo eilissä iltana tuossa nopeasti ennen saunavuoroa valmistanut. Se nyt ei tullut kuvatuksi, mutta voin kertoa lyhyesti ja suositella. Minä tein tämmöisistä jauhoista, en muista olenko ikinä koskaan ennen käyttänyt näitä, tuolta Prismasta kävin hakemassa 00 jauhoja ja täytyy sanoa, että yllätti todellakin, koska minä pistin, hetkinen, täällä on muuten vielä ohjekin, minkä mukaan sitten tein. Minä aluksi katsoin netistä ja mietin mielessäni, miten mä oon pizzaa aikaisemmin tehnyt, mutta nyt ajattelin tehdä ihan tämän jauhopurkin ohjeen mukaan. Tein puolikkaalla ohjeella kylläkin, eli tää sanoo, että 500 grammaa jauhoa, niin mä käytin 250 grammaa, 1,5 desiä vettä ynnä muuta. Tässä meni sitten se, että kävi sillä tavalla, että nämä puolitin ja mietin vielä, että laskinko varmasti oikein kaikki ainekset, niin kyllä laskin oikein kaikki puoliksi ja muuta, niin tuli ihan älyttömän liejutaikina. Jotenka lisäsin sinne ihan oman näppituntuman mukaan vielä lisää näitä jauhoja. Mutta sitten kun rupesin vaivaamaan, yleensä sitä sitkoa kun tarvitaan saa, niin se saa 10 minuuttia vaivata, niin tää oli niinku alta 5 minuuttia. Minä sitä vielä jatkoin ja vaivoin. Se ei muuttunut enää miksikään. Se on vaan siinä. Siis tää tuli todella nopeasti. En tiedä, teinkö oikein tai onko tehnyt jotain väärin, mutta tässä se nyt on. Tässä on tämmönen hieno leivonta-alusta, mitä minä ajattelin käyttää, että ei nyt tarvitsisi välttämättä niin kauheasti pöytää sitten jauhoista putsailla. Ja nyt semmoinen homma, että pizzataikina on tehty niistä 00 jauhoista, mitkä on äärimmäisen hienoja, mitä ihmettä karvaa. Sulokoira on näköjään jättänyt merkkisen jostain kumman syystä tähän vasta noin 2 tuntia sitten ostettuun leivonta-alustaan. En ymmärrä, miten koiran karva päätyy sinne, mutta nyt se on pois. Joo, niin tosiaan, niin karkeita jauhoja on nyt tässä sitten tässä alla. Aika paljonkin näköjään nyt tuli, mutta ei se mitään, ei lupu ainakaan kestä. Joo. Lähdetään vaivailemaan taikinaa. Tuossa jauhopaketissa luki, että 4 pizzaa tulisi tuosta 1,5 kilosta jauhoja. Ja mä käytin puolikkaa, että nyt pitäisi olla 2. Mutta kun en taas nyt sitten tiedä, että puhutaanko nyt ihan niinku pizza-annoksesta vai pellistä vai mistä ikinä, mutta katsotaan. Mutta nyt tämä jännä homma. Tietenkään minä nyt en yhtään tiedä, että onko minä nyt oikein osannut tämän taikinan tehdä, mutta tätähän ei nyt sitten vaivata enää, että tämä on vaan tälleen leviteltävä omien taitojen puitteissa. Jostain syystä minä onnistun saamaan tämmöisen meteoriitin muotoisia näitä reikiä tähän. Minä taiteilen videon kohtuullisen kestoajan säätämiseksi tämän niin sanotusti kameran ulkopuolella, mutta lupaan teille, että kerron rehellisesti, kuinka tämä tästä levittyy. Mutta tässä näköjään kestää aikansa, kun amatööri on kyseessä. No niin, tässä se kokemattomuus sitten näkyy. Onhan minä näitä taikinoita vaikka kuinka paljon veivannut tässä elämäni aikana, mutta nyt tuli tämmönen risainen, reikäinen taikina, mutta ei maahan mitään. Mutta edelleenkin tää on ihan vaan käyttäjästä johtuva vika. Tämä ei missään nimessä ole ainakaan noista jauhoista kiinni.
eikä tuosta reseptistä. Tää on ihan pirun helposti käsiteltävä taikina, kun sen vaan niin kun, tiedättekö, kun sen vaan osaisi. Mutta täytyy myöntää, että ei ole mulla tämä homma hallussa. Mulla on yksi Facebookissa yksi tuttava tässä kysyy, että täällä Varkaudessa toimii semmoinen, no se ei ole pelkkä ruokapaikka, mutta siellä on monenlaista juttua, niin semmoinen keskuskonttori, siellä hänellä on ymmärtääkseni italialainen mies, niin sillä ihmisellä tässä kysyä, pääsiköhän oppii, että joskus jotenkin tuntuu, että ei ole ihan ideaali tuo pizzan pohja, mutta siitä se nyt kuitenkin on. Tämähän voisi tehdä itsekin tämän kastikkeen, mutta itse olen todennut aika toimivaksi tämän mutiin pizzakastikkeen. Tätä kyllä tosiaan sitten riittää. Riittäisi useampakin pellilliseen, tuota nyt joutuu vähän sitten heittämään pois tai sitten käyttää johonkin toiseen ruokaan. Jos tekisi vaikka chili con carne joku päivä, niin voisi käyttää siihen esimerkiksi. Ei tää nyt tästä ei parane enää, antaa olla. Osa sitä kohtaa se on ihan silkin ohutta, siis todella ohutta, ihan läpinäkyvä. Osa sitä kohtaa se on sitten ihan kaikkea muuta. Ei tänne tule lisää reikiä, jos mä rupean sitä virittelemään. Ei muuta kuin täytteet päälle ja sivat soot. Noin. Joo. Sitten tökitään vielä lusikalla tuonne oikein, niin että se varmasti haluaa vielä lisää. Nyt sitten katsotaan. Ei panna ihan tuonne reunoille asti, että jos saada semmoista niin sanottua pizzan tuntua sinne, että vähän kohois nuo reunat tuolla uunissa, se olisi semmoinen mukava tavoite. Voi että sentään, mä en nyt kyllä en hirveän ylpeänä nyt tätä kuvaile tässä, mutta en rupea uutta taikinakaan väsäämään, kun tää tosiaan tää on eilispäivänä tehty, tää on noin vuorokauden ajan ollut tuolla jääkaapissa. Ja täytyy nyt sitten kerrata kuitenkin vielä tuo, mitä tähän tuli käytettyä. Mun mielestä tämä riittää. Kyllä. Joo, niin katsotaan vielä nopeasti. Tää oli hyvin simppeli ohje, elikkä jos tämmöisiä jauhoja kaupassa näette, niin kyljestä löytyy ohje. Minä tästä luen nopeasti vaan on ainekset, että eli tätä jauhoa, kylmää vettä, tuore hiivaa tai sitten kuivahiivakin käy, oliiviöljyä, suolaa. Siinä ne ainekset on. Ja ei ollut isotöinen kyllä vaivatakaan ja tosi hyvin käyttäyty tuossa se, mikä nyt ei nä, tai tämä lopputulos, mikä näkyy nämä reijät täällä ja muuten, niin se on minun huonoutta, ei ainesten huonoutta. Täytyisi oikeasti saada oppia tuohon pizzataikinan veivaamiseen. No niin, mutta kumminkin sitten pizzamaustetta. Täytteeksi olen valinnut tällä kertaa. Siitäkin oli mahdoton pohdinta, mitä hän sitä nyt laittaisikaan. Ja se klassinen jo homma, että tehdäänkö piirakkaa vai pizzaa, eli täytteiden määrä ei pitäisi olla ihan jumalaton, mutta minähän syyllistyn siihen aina, että kaikkea pitää olla ja hirveet määrät ja sitten se on piirakkaa sen jälkeen. Sitten pannaan sinne kinkkuva, tämmöisiä kuutioita. Itse suosin näitä Korpelan kinkkukuutioita, niissä on mukavasti makua. Ja ei ole maksettu mainos, vaan ihan puhtaasta omasta kokemuksesta tämän asian teille tiedoksi kerran.
Tosin tuosta hyvästä korpella voisi vaikka mulle pienet proviikat laittaa tulemaan, vaikka muutama lihapaketti postissa. No, mut se siitä. Ai saate, mä tein ihan emämoka. Juusto olisi pitänyt tulla alle. No, pannaan sen nyt sitten. Mitähän minä nyt tässä oikein kuvittelen? Varmaan vaan kun tässä höpötin teille, niin into oli enemmän kuin älyä nyt tässä mukana. No, eipä se mitään. Ei tää pilalle sitä mene. Otetaan vielä. Vielä toinen paketti. Tästä ei ehkä kaikkea tarvita enää, mutta joo, minä olen suosinut sitä, että nykyään, että laitetaan tuonne, pannaan tuo tomaattikastike ja sitä pizzamaustetta, jos haluaa, ja sen jälkeen pannaan juusto ja sen päälle tulee sitten nuo täytteet, mutta tässä nyt kävi tämmönen pieni hassi, ei maha mitään. Mutta sekaisinhan tämä sitten aikanaan vaikka menee. Mitäpäs se väliä. Sitten sieltä puuttuu vielä ilmeisestikin salamikuutioita. Noin. Ripotellaan niitä sinne sun tänne. Mitäs sulo? Haluatko säkin? Tää on aika suolasta, mutta voin sinulle pari palasta antaa. Istu. Istu. Tässu. Tulee tässu. Hyvä. No. Mulla apukokki täällä mukana. Sitten huudellaan käsiä. Noin. Ei puuttuisi kuin loput enää. Tää on kyllä aika paksu täytteinen nyt tämä pizza. Pannaan nyt vielä oliivit tänne. Mulla olisi vielä tonni kalaakin tuolla ollut, mutta olisi sopinut pirun hyvin tähän, mutta en tiedä, kun on niin paljon jo muutakin täytettä. Ehkä me ei nyt sitä laitella. Tämä lähtee nyt sitten seuraavaksi uuniin. Uuni on niin kovalla, kun tuo vaan löylyä riittää. Itsellä se on no, noin 300 astetta, tai ainakin pitäisi olla. Ja keskitasolle tämä lähtee. Katsotaan sitten. Tai minä kerron teille mitä teen, mutta katsotaan tuleeko väriä pintaan jo tuossa, vaan pitääkö laittaa vähän aikaa tuonne ylätasolle. Mutta nyt ei kun uunia kohti ja katsotaan mitä se on kypsänä. Sille rimsis. Oi perse! Nytpä en tiedä mitä sanois. Pizza oli menossa uuniin, niin kuinka ollakaan se lipsutti mun kädestä tuo pelti. Pelti! Perkeleen pelti lattialle ja tässä sitä nyt ollaan. Tuota ei varmaan syö kyllä ennen koirakaan, niin täytyy keksiä muuta. Palataanpa hetken päästä, pitää kiroilla ja huutaa pieni tovi tässä välissä. Palataan. No niin. Tuota järkytyksestä on selvitty ja onneksi on olemassa tämmöinen paikka kuin Kebab Pizzeria Iskender. Tuossa kohtaa sen lähellä. Kot paikkoon. Nyt tuota oijottiin sen verran, että minä näytin kyllä, että tuota olen tehnyt taikinan. Ja se olisi varmaan ollut ihan tosi hyvä pizza, mutta kun sinne kävi niin kuin kävi, niin siis kyllähän se, nyt lapset korvat kiinni, pistää miestä vituttamaan, kun menee hyvät ruoka-aineet lattialle hukkaan. Mutta onneksi on läheltä saatavilla hyvää apua ja tuoretta
pizzaa ja piti ihan kaupan päälle ottaa, ei nyt kaupan päälle, mutta siis kylkiäiseksi ottaa tämmöistä kebabbiakin tällä kertaa ihan vain salaatin kanssa, kun tässä nyt meille tupsahti tätä pizzaakin, niin kuin teeman mukaan kuuluu tullakin. Kyllä mua harmitti niin paljon, kun mä rupesin videoa tekemään. Mulla oli niin kovat odotukset, että nyt tulee muuten teille hyvää katsottavaa. Itse tekemänä, nyt ei tullut itse tekemänä, mutta eikös näytä ihan hyvältä pizzalta. Ja on. Kyllä. Sain kuitenkin tämän haasteen jollain tavalla suoritettua. Pahoittelen, että tämä itsestä riippumista, tai no tavallaan itsestä riippuvista, mutta vahingon kautta tämä nyt meni tälleen. Oiko teitä onneen, mutta pääasiahan se on, että nälkä siirtyy ja keinot on keksitty. Kiitoksia katsomisesta. Palataan seuraavan haasteen parissa ja mun kanavalla ihan muidenkin ruoka-aiheiden parissa. Ei muuta kuin heippa hei ja morjesta. Moi!